Keltaiset eli harjoituksen hyökkääjäjoukkue Rannikkojääkärit ovat aloittaneet hyökkäyksen vallatakseen maakuntakomppanian alueet. He ovat loppusotansa käyviä varusmiehiä. Pidä se tasa, mikä siinä on, niin me tullaan sieltä teidän vasemmalle puolelle. Me voidaan olla oikea puolella, te olette vasemmalla puolella. Joo, me tullaan teidän vasemmalle puolelle, sit kun mä saisin yhden ryhmän täältä löydettyä. Bravo 1-1, bravo 1-0. Bravo 1-1. Meni helt hukassa. Nää viehät, bak me helt ledana kaveen. Selvä. Hyökkäjät ovat kovan haasteen edessä. Hestholmin maasto ei todellakaan ole mitään kovin helppokulkuista. Kun taistelu lopulta alkaa, se alkaa äkkiä. Olen suoraan teidän edessä ja myös vasemmalla puolella. Suoja. Ilta on jo pitkällä, kun erotuomarit puhaltavat viimein tiukan kisan poikki.